Moi! Mä oon Helmi. Ja mä oon Ella. Ja tervetuloa meidän kanavalle! Niin kuin näitte captionista, meillä on ihan hulluja uutisia! Aivan käsittämättömän hulluja uutisia. Me ollaan muutettu pois vanhasta meemitalosta, mutta meillä on tulos uusi, paljon hullumpi meemitalo, joka on tällä hetkellä rakennuksen alla. Se on niin hieno! Mä en malta odottaa, että voidaan näyttää se teille. Eli me ollaan muutettu nyt kokonaan uuteen kaupunkiin, uusi talo, saattaa olla uusia ihmisiä, niin paljon kaikkea jännää tulossa. Uutta. Tää on siis muuten vlogi, mutta mennään nyt vähän muistelemaan vanhaa meemitaloa ja mitä kaikkea hyvää se toi meidän elämään. Mietit niinkö, että nyt me muutetaan. Mieti, nyt me mietitään hetki asiaa. Moi! Mä oon Helmi ja mä oon Ella. Ja tervetuloa! Me ei olla ikinä tavattu Katjaa vielä. Hauska nähdä. Moikka. Moi, Veetu. I want a three-way. Älä kaadu. Tää on kiva haaste. Täällä on kyllä, kiva. Täällä on tosi niinku kuin... Tekee paha jättää kisse. Kivi, paperi saksit. Maailman paras asia on tapahtunut. Moi! Moi moi! Moi moi! Moi moi! Moi moi! Moi moi! Moi moi! Tämmönen vähän niinku työpäivä, tulkaa mukaan meidän arkeen. Joo. Tervetuloa työpäivään. Kello alkaa nyt siis näyttää tosiaan 10:07 illalla. Joo. I'm Peter Pussy, ei! Semmonenkin vois olla söpö silleen, että mulla on jotenkin silleen näin. Seuraavana vuorossa meillä on Instagram-storit. Tästä saatte nyt nähdä, miten ammattilaiset tekee tän, eli tän taktiikan nimi on Ygösel Ine, koska me ollaan niin kokeneita kävijöitä. Moi! Moi! Ygösel Ine! Moi, me ollaan nyt tullut Kauppi Sports Centeriin. Mikä se ongelma on ton sanankaan? Se on vaikea! Niin, me tultiin tänne kuvaamaan meidän TikTokki loppuun ja sit me tultiin vaan temppuilemaan. No hyvä, niin adressataan nyt elefanttihuoneessa. Me ollaan vähän krapulassa. Niin miten tämän, niin? Niitä hyppiminen ei välttämättä ole niin hyvä idea. Kuka oksentaa viimeisenä voittaa 100 e? Joo, voiko tämän videon nimi olla? Kuka oksentaa viimeisenä saa 100 e? Joo. Otetaan nyt kisaa, että kumpi hyppää kauemmin tolleen. Tän, Ja nyt olisi vuorossa koripallokilpailu. Ei! Tänäkin me ei voida vielä maksaa editoijalla. Helmi sai koriin. Voiks me olla semmonen urheilukamera? Seuraava naisen lystyjänä meillä on Kaira Mattila. Kaira tekee työkseen koripalloa. Hän valmistautuu nyt. Maira!
Ihan yksi nolla Kairalle. Seuraava. Yksi nolla Kairalle. Millä lodinkalla? Ellips. Pallo jäi nyt tähän jälkeen. Kelliheittäjä ei mennyt. Ei videoa. Niin MVP lähtee sieltä seuraavalle kierrokselle. Täällä on tämmönen este. Tää on vesieste. Kairalla oli 20 senttiä tuohon koriin, mutta ei tällä kertaa mennyt maaliin. Kellin viimeinen yritys. Esteesi väistää tätä. Jumppaa! Kaira on hävinnyt. Kaira, miltä tuntuu nyt hävinnyt? Tuo sitä noin lähellä naamaa. Kaira on nyt hävinnyt. Onko jotain korkeaa? Hän ei se kestä tätä häviön tuksua. Miltä tuntuu hopeisia? Älä kuvaa mun varpaita. Mä yritin saada Ellaa tänään. Me maattiin sohvalla, niin mä olisin halunnut, tiiäks, että se olisi ottanut mun varpaista silleen tälleen kiinni. Niin. Sitten se oli vaan, ei, Sitten mä kysyin, että no entä meidän varpaat silleen tälleen. Se oli eka, että joo, mutta sit kun meidän varpaat koski, niin sit se oli vaan, ei pysty. Miltä tuntuu voittaa tää hullu turnaus? No kyllä se nyt oli takataskussa jo valmiina, että tiesi, että lopputulema... Ei saa kuvanne, että lopputulema on tämä, niin... Onneks mun meikki? Nyt sä haurus! Eikö siinä ole meikkiä? Joo, mikä meikki. Me ollaan tultu nyt Hei, ei tarvitse tulla noin lähellä, okei? Niin, me ollaan nyt tultu tänne. Niin, me tultiin auringonlaskua katsomaan rannalle. Ei me sua... Älä nyt menetettyä se kamera. Lapset, luonto on kivaa. Oh, kattokaa, kuinka kauas mä oon tullut tänne. Hei, Helmi, sä otakas sun vittu. Vitsi on vedellä sun. Moi! Moi! Tänään on hullu päivä. Uffilla on tullut uusi mallisto. Me mennään sinne ja mä näytän täältä, koska mulla on menkat ja mä nukuin tällä letillä. Tää on muuten aika catastrophic. Meillä on molemmilla nyt menkat. Niin. Niin mennään purkamien paha olo tonne. Niin. Okei. Okay. Täällä on sikakallist, koska nää on tälle ei vielä alennettuja. Mutta meillä on paljon sovitettavaa. Täällä on meidän kaa nyt Sulo. Sulo osti tän sammakon. Näin Sulo osti sammakan. Sulo osti tämän. Voi ei, tässä ihanalta. Ja tää ei oo animal abuse. Eli nyt on siis haulin aika. Meillä on tämmönen uusi juttu kuin lastenpaidat. Joten ensimmäinen lastenpaita, ne on niinku crop toppei, on tällainen. Mäkin aloitan nyt paidasta. Mä astin tämmösen. Tässä on mun crop toppi, joka ei oo lastenpaita, vaan crop toppi oikeesti. Paljon te maksaa? Tässä on mun paita. Se on keltainen. Se näyttää tässä valkoiselta. Tämä se on 5 euroa, koska Uffilt ilma-alennuksia, niin mun ostokset on vähän kalliita. Tässä on mun seuraava vauvapaita. Tää on tällaista. Tässä on siis hihat, niin mä jo leikataan pois, niin tästä tulee niinku kirjaimen crop topi, kun tossa on tämmöstä röyhelää. Eli tämmönen niin, samanlainen. Niin. Sitten mä ostin farkkutakin, mikä ei ole vielä valmis. Mä aion kustomoida tän. Ja Ellalki on semmonen takki, minkä se aikoo kustomoida, niin stay tuned sille. Mutta on tämmönen. Paljon se maksoi? 20 euroa, se oli vähän kallis, mutta... Se on farkkutakki. Tää maksoi 3 euroa, tää oli aika kallis kauvapaita. Niin. Sit mulla on vielä tämmönen huntu... Tää on tämmöstä, tiiäks, tämmöstä aasiakuosia. Joo. Mut tätä voi käyttää niinku näin. Hei, oot sä nähny niin... Kattokaa! Helmi teki mulle paidan. Tää on aika hieno paita. Tää on sika hieno paita. Mullakin on huivia, mistä noin... Mitä tää ei ollut? Trendi alert. Trendi. Tää ei ollut meidän keksimä varmaan, mut uusi trendi alert. Sitten mä ostin tämmöset housut. Mä laittan ne päälle. Tässä on ne housut. Sheesh.
We have Kairu here. Meillä on haulu. Ai siinä. Maija luuli, että sillä oli koe mut, ja se meni kouluun, mut sille ei sillä oo. Näin. Tolle on ihan sika hyvä. Mulla on paita. Sit tähän joku valkoinen hame. Tovi lapset. Niin, tai boyfriend farkut. Akku loppuu, niin videokin loppuu. Kiitos kun katsoit. Me muutetaan uuteen meemitaloon, mikä me kerrottiin jo, ja... Nähdään seuraavassa videossa. Heippa. Vasta kissan! Mun perheellä on kissa.